Hyvää vappua teille kaikille ja laajaskalaa vappua teille kaikille, kun täällä vappua vietetään juhlassa ja vappujuhla on teille kaikilla hauska ja mukava, kun Railasta vappua ollaan juhlittu ja Pialle, Kamilalle, Veks, uskova tyttöystävä, oma lyspänti, Lyslou ja Oulu puolesta pitää rukoilla ja hyvää vappua teille kaikille Pialle, Kamilalle, Miks, uskova tyttöystävälle, suomalaiselle lukio, suomalaiselle autokoulu, Kajani armeija, Jyväskylän raamatkoulu, pastorikoulu, opettajakoulu, pastorikoulu, uskovaista tyttöystävää, Oulu puolesta pitää rukoilla. Niipaspäin, hyvää vappua teille kaikille, toivon Marko, Aleksis Kempele, tyttö täältä, Kainusta, mä oon niin pieni tyttö, että mä oon nainen, mä kävin kielenäkossa uimassa aivan, ja siellä oli mukava uija, vähän polskia, poli, ja minun äiti kanssa on mukava uija.